Joo, se on niinku nurmen leikkuuta laakkuut. On tieltä tullut jo vejeltyä nurmikot, että ennen on tuota takaosasta ajettava. Jokivirtaa, tumma vesi, tumma joki. Ja vesi oli mustaa, di. Ja pillu oli märkä, di. Ja pappikin sai taas kahvia juodakseen. Ja pillu oli märkä, di. Kullilla pillua pistettiin. Di. Näin se laulaa alkaa, katsokaa ihmiset, niin tieltä on tätä aluetta jäljellä, että tuolta sitä on surruteltu jo ajeella. Tänne on tosiaan vappaa päivä, huomenna on töitä ja näin mikkästi. Siinähän on pistetään nyt tuosta Vappalakäällä bensiiniä, niin siinä on nyt verkkokauppaan tullut yksi uusi settikin myynti, eli tein semmoisen pinturisetin Flying Fish Hunterista, eli niissä on valmis koukutettu ne kaksi haarakoukut ja siinä ei mitään muuta kuin peruke kiinni ja perukkeeseen kiinni ja ei kun nakkelemaan matalikko, niin siihen nimittäin haaki iskö, että se menee ihan pinturista. Tullaan siinä ihan vesirajaa, ihan pinnassa. Pinnassa silloin, kun laittaa sen kaksi harakoukun, niin se homma toimii. Ja taas tuli, ajatelkaa, taas tuli mainosta ja jollain meni hiekkaa persen reikkä. Mutta vittua, kas mitään sitä välistä. Enpä mitään. Nyt ei kiinnosta. Katso, kun minä lähden tästä ajelemaan nyt vittu ruohonleikkurilla. Näinhän se perähti käyn. Kahvastahan se lähti, katsokaa. Perkele, kun mulla on tämä sankko. Pitääkö käypä tämä sankko viemässä pois? Sitten lähdettiin takaisin. Ruohikko aina.